Lagoon 39 on uusinta Lagoonin designia. Se on vähän vajaa 12 metriä pitkä ja vähän vajaa 7 metriä leveä, eli varsin iso vene, 84 kansipinta-alaa. Ja siinä on tunnusomaista nyt se, että siinä on siirretty mastoa taaksepäin, saatu tasapainoisempi vene ja helppo hallittavuus purjeiden kannalta. Sopii kyllä tämmöiselle monirunkoveneelle, että on reippaasti tuulta. Kerran jos on liian vähän tuulta, niin joutuu moottorilla ajamaan. Mut nyt mentiin 7,5 solmua tunnille ja semmoista ihan kunnon kryssikulmaakin saatiin aikaiseksi. Ja täysin purjeen mentiin, että iso purje ja pokka ja paljon ei tarvitse tehdä kuin ohjata vaan ja katsoa tuota mittaristossa, että mikä on suunta ja mikä on nousukulma ja mikä on vauhti. Ja muistaakseni kerran näytti logi 7,5 solmua. Että kyllä tuolla nopeasti pääsee, kunhan ei ole ihan myötätuuli eikä ihan vastatuuli, niin silloin tuommoisella pääsee nopeasti perille. Paljon kysytään sitä, että mahtuuko Lagoon ja katamaraani Suomen saaristossa satamaan, ja tämä katamaraani tarjoaa paljon etuja siihen, eli pieni syväys ja erittäin helppo hallittavuus kahden moottorin avulla mahdollistaa sen, että vene mahtuu itse asiassa yllättävän moniin paikkoihin satamassa. Löydetään yleensä paikkoja joko niin, että ollaan siellä lähellä sataman maata, laiturin siinä maan päässä, tai sitten me voidaan löytää muita paikkoja, mihin taas syvemmällä uivat veneet eivät pääse. Tämä kyseinen vene, niin tässä on tehty tosiaan tuotekehitystä Suomen olosuhteisiin, eli siinä on tuon biminin alle rakennettu tämmöiset suojakankaat, jos on isot ikkunat, niin on sanottu Nordic Design, eli ne on tiiviit, ne pitää tuulen ja sateen ulkona. Ja myöskin siinä terassi, jota ne suojaavat, niin siinä on lämmitin. Eli nyt kun purjehditaan Suomessa, niin tällä veneellä voi purjehtia selkeästi vähintäänkin kuukauden ennen sitä normaalia purjeveneen purjehduskautta ja vielä kuukauden sen jälkeenkin. Eli erittäin merkittävä pidennys purjehduskauteen saavutetaan tällä veneellä. Se on kesämökki kyllä ja nimenomaan tämä malli, tässä oli pressulla peitetty tämä avotila ja lämpäri lämmitti myös avotilaa, että niin kuin näkyy, niin omistaja kippari oli paljon jaloja teepaidassa koko matkan, että siellä oli ihan sopiva keli ja mä luulen, että varsinkin näitä vaimoihmisiä tämmöinen vene viehättää, jossa on paljon tilaa ja eikä kallistele. Lagoon 39 tuntuu tosiaan isolta veneeltä monen mielestä ja jotkut miettii, että miten sitä voidaan hallita. Yhden hengen miehistöllä pystytään hallitsemaan venettä ja silloin kun valmistellaan köydet etukäteen, niin pystyy jopa lähteä laiturista yksin. Ja tuolla merellä niin voidaan purjeet nostaa ja reivata ja tehdä kaikki toimenpiteet yksin, että se on erittäin helppo hallita. Moottoreilla se tosiaan kääntyy sitten vielä vaikka paikallaan, koska toisella moottorilla voidaan ajaa toisen eteenpäin ja toisella taaksepäin ja silloin vene pyörii paikallaan. Tämä on hirveän helppo ja sopii todella erittäin hyvin Suomen saaristoon.